Moro ja moro kaikille, se on Atuska täällä. Ja tänään me ollaan takas Farming Simulator Pohjanmaan mapin kanssa. Tuo voi mennä pois. Elikkäs. Ensimmäisenä te varmaan kysytte, millä helvetillä sä ajat? No, mä tuossa yksi päivä mietin, että se 700 000, se on niin iso laina, että me ei viljatilalla ikinä saa maksettua sitä takaisin. Joten mä tein niin radikaalin muutoksen, että mä myin melkein kaikki koneet, puimurit, traktorit, muokkaimet, kaikki pois. Ja laitoin tilalle tämmöstä vanhempaa kalustoa, kuten 16145 Setori, kuten tässä näette. Ja mä laitoin tähän tämmösen 8-metrisen jyrän, joka toimii muokkaimesta kans. Ja laitoin tän tähän perään, koska se ei maksanut kovin paljon. Ja mä ajattelin, että me tämä traktori kumminkin tätä jaksaa vettää, niin antaa mennä vaan. Tuolle pellolle. Tää on vähän tämmönen vanhempi ja resumpi kone, mutta se ei haittaa mitään. Unfoldataan tuo. Kattokaa kun mulla menee käy tuolla. Jännä. Mutta mä lataasin tämmösen AI Vehicle Extension versio 0.2.0.5. Elikkä tää on niinku, te jotka ootte pelannut Farming Simulator 15, te tiedätte tän nimellä Auto Tractor tai Auto Combine. No tää korvaa molemmat. Te jotka ette tiedä, tää tavallaan niinku viisastuttaa työntekijää. Että se osaa mennä pellon laitoja myöten, toki se käy ojissa vieläkin ja näin, mutta kun se ensimmäiset kierrokset käy, niin se on paljon viisaampi kuin se alkuperäinen ja tää ei jätä laiskan paikkaa niinku Courseplay. Elikkä tehdäänpä nytten, tää kiertää lefti, elikkä se kiertää, lähtee tätä laittaa. Kyllä meni tuon päälle. Sinne menee. Noniin, elikkä tässä te näette yhden meidän niin sanotusti heittomerkissä uusista koneista. No, mitä muuta mä oon investoinut? Tää meillä on vanha. Tän te muistatte viime jaksosta. Ursus C385. Ja sen perään kylvökone. Koska mä voin. Ei se enempää. Seuraava. Setori. Toinen, siis NS pikkusetori. 7245. 80 hevosvoimaa. Pieni muokkain ja etukuorma. Tää on niinku se niin sanottu meidän etukuorma-traktori. Ja piharattori, koska se on pieni ja semmonen näppärä ketterä. Seuraava. Bisoni. Noniin, elikkä tää oli FS15, se mun lempipuimuri. Mä pelasin melkein joka mapilla tällä puimurilla. Ja kun tää tuli mua vastaan tuossa netin ihmeellisessä maailmassa, mä ajattelin, että mun on pakko saada tää mun mappi. Ja no niinhän mä sitten sen latasin ja se on vanha, halpakustanteinen, mutta varmasti toimiva kone. Niin tällä me pärjätään pitkälle. Täällä on meidän kärry. Farmtekki. Tästä mä pystyn ottaan, elikkä kuten tässä näette, mä pystyn laittamaan liinat tähän kiinni. Ja mä saan otettua tästä kohti ylöspäin laijat pois. Ja silloin, tai ei mun pakko ottaa niitä poiskaan, mutta se toimii myös paalikärrynä. Monitoimikärry suomeksi sanottuna.
Ja täällä on ensimmäinen kasvuvaihekin tullut. Mikähän rattori mulla joutaa ensimmäisenä? Tämä se ei ainakaan oo. Eikä tämäkään. Ja sä oot ylissä. Okei. Suussa pitäis olla reippaasti voimaa. Nousepa nyt sieltä. Nouse, nouse, nouse. Hyvä. Ja jatkapa töitä. Tää on aika makia rattori suoraan sanottuna. Mä tykkään. On voimaa kuin pienessä kylässä. Elikkä täällä meillä Ursus kylvelee hissukseen. Mutta edullisesti. Se on tämän päivän sana. Kaikki pitää koittaa tehdä niin edullisesti kuin mahdollista. Hinnat on alhaalla, tuotteiden hinnat siis, ja kustanteet on ylhäällä. Joten kaikki pitää koittaa tehdä mahdollisimman vähällä. Vähillä kustanteilla. Ja nämähän nyt, koska mä ostin näitä tässä pelissä, niin on periaatteessa 0 tuntia ajettu. Ne on niinku uusia koneita, joten niissä ei huoltokustannukset pitäisi olla missään korkealla. Joo, Animals Vehicles. Täällä. Bisonilla on 660 kustanteet ja tuolla isolla setorilla 278 euroa. Ja kuten näette, kaikki on 0 päivää vanhoja. Täällä näette hinnat näyttää punaista ja mulla on soijaa menossa koko ajan peltoa. Vehnää hinta luojan kiitos on nousussa, jota mulla kasvaa. Mulla on 13 tonnia soijaa. Annetaan se olla. Otetaan vähän parempia hintoja. Helper Jeet siinä. Nousepa, nouse. Periaatteessa me voitais itse tätä vedellä. Koska eipä meillä saa juuri muutakaan tekemistä oi, ja mä tykkään tällä rattorilla ajella. Niin. Vedelläänpä tätä jyrää tässä. Ja mistäs me puhuttas? Puhutaanpa vähän tästä, että mulla on tän Farming Simulatorin kanssa hirveän pitkä menneisyys. Ja pitkällä mä tarkoitan vuodesta 2008. Ja 9 vuotta. Ensimmäinen Farming Simulator, mitä mä pelasin, oli Farming Simulator 08 2008. Elikkä se tuli mua tuolla vastaan ja mä ajattelin, että tuota mä voisin kokeilla, että se vaikuttaa niin mielenkiintoiselta. Näin maatalon poikana. Joo, mä hommasin sen ja kokeilin ja se oli musta niinku silleen, että kun vertas näihin Sim-traktoriin ja näihin mitä mä olin aiemmin pelannut. Se oli niinku täysin eri peli. Ja mä en voinut uskoa, että miten hyvin se oli toteutettu. Oli fenttiä ja tämmöstä ja se oli jotenkin niin uskomattoman hyvin toteutettu se peli. Sitten vuotta myöhemmin mä
niin mua tuli vastaan tämä Farming Simulator 09. Olikohan se 08 aikaa vielä edes Farming Simulator, vasta taisi olla Saksan nimellä Landwirtschaft Simulator. Ja niin 09 tuli mua vastaan ja mä ajattelin, että onkohan tuo nyt kovin paljon muuttunut, mutta kokeilumielessä mä halusin sen pelin kokeiluun. Ja no, mitäspä mä siitä sanoisin. Se oli niinku eri peli, mitä 08. 08 saa laajasti viljaa, pari traktoria, kyntöaura, puimuri, kärry. 09. Laaja traktorivalikoima, laaja puimurivalikoima, kyntöaurat, kultivaattorit kautta muokkaimet, kylvökoneet, niittokoneet, karhottimet, noukivaunut, paalaimet, etukuormaaja tuli siihen. Mitäs kaikkea siinä oli? Kumminkin hirveästi kaikkea. Ja mä ajattelin, että no, nyt on kyllä hatun nostoja, 10 pinnaa ja papukaijamerkki. Ei siinä. Meni pari vuotta. Olin tuossa kavereitten kanssa kylillä ja mentiin kaupassa käymään ja kaupan hyllyllä, pelihyllyllä huomasin Farming Simulator 2011. Mä ajattelin, että mietin siinä pienessä, että onko sitä julkaistu uusi versio. Ja no mä vähän lueskelin siinä sitä kantta ja katsoin puhelimella pari julkaisutraileria netistä ja sitten ajattelin, että no tämähän vaikuttaa ihan hyvältä ja mä hommasin sen siinä, otin mukaan ja kotona sitten testasin mun lähes tehottomalla läppärillä siihen aikaan. Ja siihen tuli konemerkkejä. 09 ei ollut periaatteessa paljon muuta kuin Fendejä, Böttingeri ja tämmösiä. 11 se saa Deutzit tuli kuvioihin. Ja sitten Lizardi oli... Mitäs näitä nyt oli? Deutzi siinä oli se päämerkkinä silloin ja sitten niin no, mitä mä siihen sanoisin? Täysin uusi mappi. Ja no 09 oli jo modeja, mutta se oli minusta laatu paljon parempaa. Sitten nämä Suomi-modit alkoi tulleen kunnolla kuvioihin vasta siinä 11. Se tuli näitä Suomi-mappeja ja Valtroja, Valmetteja, tämmöiseen kaikkeen. Kaikkea kivaa pientä. Ja 11 mä pelasin niin hulluna. Kaveritten kanssa pelattiin sitä niin porukallakin ja kaikkea. No sitten tuli kuvioihin. Sitten julkaistiin tämä Farming Simulator 2013. Olihan siinä välissä se Ski-region simulaattori, mutta että sä hoidit niinku omaa laskettelukeskusta, mutta se ei muhun napannut niin hyvin. Ja se 13, siinä julkaistiin ensimmäisen kerran tämä esimerkiksi mä sen kans ostin paikallisesta ruokakaupasta kumminkin, pelihyllyllä tuli vastaan. Ja sehän oli hauska, kun kaveri tiesi, lapsuuden ajan kaveri tiesi, että mä pelaan tätä sarjaa ja tuli silloin viikonlopuksi tähän kotikunnalle ja näin sitä kaveria. Kaveri mulle sanoi, että hei, tiesitkö, että se
2013 ne on julkaistu. Mä kävin sen eilen ostamassa. No kaveri, ai jaa. Niinpä tietenkin. No 13 se julkaistiin ekan kerran muun muassa rehuauman tamppaus. Ja sun piti polkea se tiiviiksi, että sä sait sitä niinku tehtyä säilörehua. Ja kun mä sen näin ja siinähän oli kymmeniä, montakohan kymmenen, oliko niitä 4-50 eri konemerkkiä, jotka oli lanseerannut luvat käyttää niiden koneita pelissä. Ja kun se rehuauman tamppaus muu iski sille, että niinku pystyykö tommosta vielä niinku tekemäänkään nykypäivänä. Siinä 13 sen loppuajoilla tuli tämä Forest modi. Ja se oli minusta aika hienoa sille, että me kaverin tunteja, kymmeniä tunteja pelattiin niinku multiplayerissakin sitä Forest modia pelkästään. Ja se jotenkin muutti koko pelin ajattelutyylin, kun pääsi sinne metsään töihin. No, sun piti ensinnäkin istuttaa ne puut, sitten odottaa, että ne kasvaa, ja sitten moottorisahalla pilikkua niitä. Ja näin, ja no se oli niinku kokemukselta, se oli alkukantainen, mutta sitä siihen aikaan, kun ei ollut vastaavaa vielä aiemmin pelannut, se oli niin mahtavaa oikeesti päästä metsähommiinkin välillä, eikä aina niinku pellolla pyöriä. Ja mä sitten ennakkotilasin tämän Farming Simulator 15 sen, ja kun tähän tuli näitä suomalaisia. Ja 15 julkaistiin metsäpuoli täysin. Se tuli pelin sisäiseksi. Ponssen metsäkoneet. Ja sitten oli suomalainen Sampo Rosenlevin puimuri, jota mä olin oottanut hirveän paljon. Mä en edes tiennyt, että se kuuluu peliin ennen kuin mä olin asentamassa sitä peliä, ja mä kahtoin sitä, kun se sitä asensi, ja siinä vilisi niitä niinku tekstejä, mitä kaikkea se asensi, ja siellä vilahti Sampo Rosenlev Komia C6. Ja mä tyttöystävällenikin huusin, että arvaa mitä mä just näin, se oli jotakin 2:30 yöllä kello silloin. Se tuli unisena katsoa, että no mitä sä täällä huuat. Mä sanoin, että tiedätkö mitä mä just näin? No mitä sä näet? Mä näin kuule Sampon Rosenlevin tuolla. Mutta eihän sen pitänyt olla pelissä, mutta no näköjään se on. Ja siinä kun pääsi Ponssen metsäkoneilla töihin ja Sampolla puimaan, ja 15 sen grafiikat oli jo niin ääripäässä, mitä niin kuin mä olisin voinut ikinä kuvitella tältä pelisarjalta. Ja niin mä luulin jo pienessä päässä, että tähän tää jää. Sitten Giants teki ilmoituksen, että Farming Simulator 17 julkaistaan. Ja tästä pelistä, eli juuri tämä peli, mitä juuri nyt pelaa. Tästä pelistä pyörii niin paljon huhuja tuolla netin ihmeellisessä maailmassa, että mitähän olisi muun muassa, just että tää olisi Spin Tiresin Game Engineillä ja pelimoottori. Se olisi ollut mahtavaa. Mä kuvittelin sen jo. Mä näin sitä untakin itse asiassa kerran, että se oli Spin Tiresin Game Engineillä, ja mä vaan niinku kuvittelin ihteni kotikonnuille ja märkiä suopeltoja ryvettämässä siellä rattoreita, että no älä jää kiinni. Mutta ei se voi olla niin mahtavaa. No sehän oli ihan puhasta huhupuhetta. Ja mitähän muuta? Siitä oli vaikka mitään. Ja sitten mä
näin näitä, seurasin yhtä live-striimiä YouTubessa. En muista nyt tubaajan nimeä. Enkä mä ala tässä mainostaankaan muutenkaan, mutta seurasin yhtä live-striimiä ja siinä sitten se oli saanut niinku ennakkoon sen pelin ja niinku vielä tai niinku ennen julkaisupäivää. Ja niin seurasin sitä ja tässä julkaistiin niinku mun pakko ihan niinku ensinnäkin täällä on niin paljon kaikkea. Traktoreita. Ootappa. Täältä lähettää. Hurlimani, Setori, Steuri, Ny-Hollandi, Lindneri, Ny-Hollandi, Massey Fergusoni, Setori, Hurlimani, Setori, Deutzfar, Keissi, Fentti, Ny-Hollandi, Valtra, Same, Fentti, JCP, Valtra, Massikka, Deutzi, Lamborghini, Keissi, JCP, Steur, Ny-Holland, Keissi, Deutzi, Massey Fergusoni, Ny-Hollandi, Fentti, Valtra, Challengeri, Keissi, Ny-Hollandi, Challengeri, Keissi, Challengeri. Loput on modeja. Ja nämä kaikki on niinku kustomoitavissa, moottorit, renkaat, osan saa, no Valtra, esimerkiksi etukuormaa ja tehomäärä, väri, renkaat, vanteen värit, nämä on niin kustomoitavissa, että siinä ei kyllä lopu ihan heti koneet kesken. Etukuormaa ja laitteet tähän asti on niin laaja valikoima, rekkoja, puimureita. Täälläkin nähdään tämä Sampo Roselevi, josta mä puhuin. Keissi, Ny-Hollandi, Massikka, Rostelmas. Keissi, Rostelmas, Keissi, Massikka, Ny-Hollandi. Niihin pöydät. Sitten ajosilppureita. Pöttingeri, tämä on nähty muissakin farmissa, mutta tosiaan Rostelmassi, Krone, Ny-Hollandia. Niihin pöydät. Nämä on ollut 13 asti. Nämä on ollut 13 asti, pois lukien tämä Terra Felis 2 Eco. Kärryjä, Metalteki, Brandneri, Farmteki, Acrolineri ja Joskini. Joskini oli hirveän iso merkki, joka tuli tähän 17 se Krampea, Fliegeliä, Kronea. Sitten on näitä, just näitä. Kyntöauroja tuli, sarka-aurat tuli, pelin omat Salfordia, niin Salfordi, iso ja pieni, kääntöauroja 3 erilaista, kultivaattoreita ja kautta muokkaamia kautta karheja, Kvernelantti tuli, tämä Kvernelantti tuli 15 sen Gold Editionissa ekaan kerran peliin. Kuhnia, Horsia, Amazone. Amazone tämä itse asiassa on lautasmuokkain kautta multain, joka voidaan laittaa lietevaunun perään ja se muokkaa sen samalla. Ja täällä mennään niinku aivan järkyttävänkin kokoisiin. Täälläkin 14,5 metriä 350 heppaa, 12 metriä 10 metriä 400 heppaa. Aivan hirveitä. Täällä ei oo oikeastaan tullut muutoksia. Muuta kuin tämä Great Plains. Muuten nää on aika lailla nähtyjä. Ruiskuja tuli 2 uutta. Ny-Hollandia Nicolas Caruelle. Mä nopeaa tässä käyn. Joskini teki myös paskavaunun tänne ja lietevaunu. Sunhammeri on nähty. Venhuissi on aika uusi. Lely tuli isona merkkinä mukaan. Myös Nokin vaunussa. Mulla on niin paljon moottorisahoja. Stiili tuli uutena mukaan. Sitten täällä
Jentsi teki toiseen hakkuri, Sampo Rosenlevin moto tuli mukaan. JCP työnsi itsensä mukaan monellakin eri koneella. Ja nämä skidsteerit tuli kans normia metsäversiona ja niihin paljon eri toimintoja. Eläinten kuljetusvaunut. Tämä paalisilppuri, toinen kuljetusvaunu, Silokingi ja vesitankki Joskinilta. Tasoituslevyt. Mitäs täällä on muuta? Goldhoferin lavetti. Oli mukava, kun ne pukuski tämän vanhan Lizardin auton tänne mukaan kans. Ja nämä lavaat ja bagit tuli ja nämä kaikki tuli. Sitten Placeableja tuli aivan hirveesti mukaan ja näin. Niin se laajentui tää peli niinku 15-sestakin jo niin hirveesti, että sitä ei meinannut enää samaksi peliksi tunnistaa. Tai tunnistaa, grafiikat on lievästi sanottuna on parantunut. Tai niinku, että mahdottomia muutoksia ei tullut, mutta muutoksia kuitenkin. Ja mitäs muuta? Mitäs muuta? Elikkä toisin sanoen lyhyesti, no en tiedä kannattaako tässä enää lyhyesti ruveta sanomaan, mutta lyhyesti sanottuna tää sarja on tullut niin pitkälle. Niin pitkälle siitä mitä se oli. Että se on hatunnoston paikka Giantsille. Ja mä oon Giantsille niin suuressa kiitollisuuden velassa, että ne oikeesti teki tämän pelisarjan. Mulla ei varmaan riittäis vapaa-ajalle tekemistä, jos tätä pelisarjaa ei olisi. Ja haluan erityisesti kiittää kaikkia modaajia, jotka modailee näitä traktoreita ja kaikkia tähän peliin. Se tekee pelistä paljon monipuolisemman verrattuna alkuperäiseen, vaikka alkuperäinenkin on jo tosi monipuolinen, mutta ilman modaajia sanotaanko sille, että tää sarja kuitenkin, tällä riittää pelaajia niin ympäri maailman. Ja suurin osa niistä jotenkin on maatalosta kotoisin. Uskoisin ainakin näin. Tai on kiinnostunut maataloudesta. Ja moni haluaa pelata tätä peliä niin hyvin samalla tyylillä, mitä niinku oikeassa elämässä tekevät näitä töitä. Ja ymmärrän täysin, koska itse olen juuri samanlainen. Joo, viedäänpäs tämä tuohon kotiin. Joo, mä katon tuossa vielä, että onko nuo muut koneet kuin valmiita ja mä varmaan tässä jonkun verran pelailen off-kamerana. Mutta kiitti kaikille kun katsoitte. Tämä on lopettanut työnteon, tämä vielä jatkaa, mutta kiitti kaikille kun katsoitte. Muistakaa painaa sitä tykkään nappia. Tilatkaa
kommentoikaa, olkaa aktiivisia. Ei mulla sitä enempää. Mutta kiitos kaikille. Soa Tusko täällä ja seuraavan kertaan asti se on moro.